No. On no, mikä on? No Ville, älä laulat noin mollivoittoisia lauluja. Laula jotain hilpeämpää. Sinä ja minä liikennevalas. Bono, mikä sulla on? Mä en oo koskaan nähnyt sua noin surullisena. No sydänsuruja. Rakkaushuolia, mun ja mun tyttöni rakkaus itkettää. Sun ja sun tyttös. En mä oo tiennyt, että sulla on tyttöystävä. Miks et oo kertonut parhaalle kaverille? No et oo ehtinyt. On ollut niin intensiivistä seurustelu. Mutta kun meidän suvut ei tuu toimeen keskenään. Mun suku tykkää palaneista ja esmeraldana prikooseista. No ota karkki, se auttaa. Arvatko?